istutaan puomipaarissa. Minä ja Kinnusen Laila, molemmilla ajan taju kateissa, mutta suunnilleen heinäkuu 58. Tuijotetaan laivoja, jotka ulapalle aikovat, ja yksi niistä nimetään uudelleen, kun sen kannella siluetit suutelee. Eikä tässä sen kummempaa, sen kun ollaan ja lauletaan, tyylilajeissa seikkaillaan, meidän äänet taipuu ihan mihin vaan. Muistatko Laila sitä yhtä maanantaita, kun kaikki muut lähti töitä utelemaan, mutta me piilouduttiin työkkäri jonojen taa. Muistatko Laila sitä yhtä maanantaita? Laskettua, ollaan kynttilä valossa. Kaikki tuntuu olevan raiteillaan, varpailla hiekkaan taiteillaan. Postin kantaja sataman paikalle laahustaa, ja se Lailalle kirjeen ojentaa, ja häipyy sen saman nurkan taa. Esitän, ettei mua kiinnosta, vaikka hädin tuskin pysyy enää kasassa. Kirje on keikkamyyjältä, se sävy on kovin ilkeä. Ja siinä mukana on lippu Helsinkiin, silloin mä puhkean kyyneliin. Muistatko Laila sitä yhtä maanantaita, kun kaikki muut lähti töitä? Työkkäri jonojen taa. Muistatko Laila sitä yhtä maanantaita, kun kaikki muut laitto lapionsa heilumaan, me jäti jatkoja jatkoja jatkamaan. Sä muistatko Laila? Yeah.